Hyvää päivää, se on Jarkko täällä ja Jarski Mot täällä. Tuota nyt, että ei jumittaisi niinku äsken jumitti, easy cap. Nyt striimataan IK plussaa ja mä en tätä YouTubea tän striimipätkän sit jossain vaiheessa. Pelaa jonkun aikaa niin kauan kunnes easy cap haluaa vaan toimii. Toivottavasti tää toiminut täydellisesti. Saamari. Saagelin. Sehän meni huonosti. Did I have. Red Pins, Blue Stays, Match Over. Tiki ding. Hey, you fucker, fuck. Potkastaa suoraan toisaan. Potkastaa suoraan nilkkaa. Noin, voitettiin tää erä. White wins, red and blue, white is worth 1000 points. Oi! Sinä sininen pelle. Potkin nyt sitä nilkkaa, no niin! White wins, blue and red good. Nyt tulee sitä bonus juttu. Deflect pass from 1000 points. Oi. Meni aika hyvin, mut ei. Ei täydellisesti. Oh. Saakelin. Saamari. Ai. En niinku vielä yhtään osumaa. Jos joku ihmettelee, mitä tässä pelin idea on, niin tässä pitää 5 kertaa tyrmätä joku, että tuolla ylhä näkyy noin pallurat ja nyt aikaloppu keskeet. Niitä on, onks se on 5 vai 6? 6 niitä näkyy olevan. 6 kertaa kun tyrmää jonkun, niin sitten voittaa erän. Jos jää vikaksi, niin tulee match over ja joutuu aloittaa ihan alusta. Tässä on vissiin 25 näitä tasoja yhteensä. Tuossa näkyy toi level, niin toi 01. Nää ekat voittaa aika helposti kyllä. Where is my katsojat? Ai. Osan nyt perse. Ai. Tinin. Ja mä voitin. Deflect ball from 100. Minä etten lukea. Palloja lentää. Ai. Ai. Tyn. Red wins. En tippunut ihan vielä. Mitä helvettiä tästä tuli joku kauhean ninja saakeli?
En tippunut vieläkään. Tuli toinen jaettu toinen sija. Oi perkele! Oi, menipä hyvin, huhhuh. Näkisittepä te mun ilmeen. Jos voidaan kun webkamera olla joskus tässä lisää. Sitten kun on parempi kone, niin voi sitäkin ajatella. Ei hitto, mä tipuin. Aina ei voi voittaa. Match over. Aha, pääsi Hall of Fameen, monekohan. Oho, eka on jeema, mä kädellä. A vaan nimeksi. Ei jaksa sen enempää. Miettii noit, ai. Din. Tässä jos mulla olisi Competition Pro joystick, niin se olisi vähän parempi kuin tää Tak 2 tässä pelissä. Olisi mulla tossa yksi tollain. Onko vissiin kopio Competition Prosta, mutta ei oo nyt kiinni tässä koneessa. Täytyy ehkä testaa sitä. Se pitää vähän kovempaa meteliä kuin tää Tak 2, kun tää ei pidä melkein mitään meteliä. Ai saakelin pallot. Voi hifi! En edes ehti nostaa ylös ja toivottu iskee mua jo. Suoraan naamaa. Sinäkin siinä. What is a warden? Ai? No mitä? Sininen voittaja. En sentään vielä tippunut. Päästele palleen. Ai. No mitä helvetti? Taas tää vitun ninja. Jes, voitin. Tässä on niin kova musa tässä. Ai
Ai saamari. Aika loppu, mutta mä voitin. Taas näitä palloja. Mitäs vilkkuviipalloja nää? Ah, noi vilkkuvat pomppii ihan miten sattuu. Vähän vaikeuta tuo peli. Oi. Oi! No älä nyt mua vaan hakkaa, ei tää ole kivaa. Onko tämä kivaa? No ei. Oho! En vieläkään tippunut sentä. Toisena ollaan. Ihan hyvin meneviä. Taas palloja. Kyllä on pakko sanoa, että tää on paras karatepeli Commodore, tai tappelupeli Commodore 64. Ja siis muut vielä on pelkkä internet on karate, sit on Way of the Exploding Fist on vissi aika kova. Sitten on hirveesti pelannut, en tiedä. Kai se sama tyyli kuin tää. No mit? Just. Kininen niinku voit. Kai se on ryhtävä vahvittu tälle random paskaks riehomaan tää. Ai perkele, nyt on tiukka ottelu. Ei! Level 14 ja tipuin, ai ai ai. Match over. White has achievement Hall of Fame enter status. Aika hyvin meni nytte. Aa, tosta näkee mikä vyö on. Jaa. Pääsin niinku violetti vyö ja äsken oli keltainen vyö ja valkoinen. Ja oli siinä musta vyö viimeinen, mikä tässä pelissä voi saada. Et ja tää on tämmönen homma. Tää on valkoinen vyö. Tuolla lukee tossa timen alla lukee toi, mikä vyö on. Jos joku ei huomannut. Dyn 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 dyn. Mä pelaan tänä uran jossain vaiheessa jotain muutenkin peliä kuin tätä, mut mä pelaan tätä nyt vielä joku 15 minuuttia ja sit mä pidän ehkä vähän taukoa, ellei tänne porukkaa rupee tulee lappaamaan josta. Kaikki varmaan koulussa, niin kukaan ei tuo kattomaan. Ei kai siinä sit mitään. Voihan mä yksin täällä höpöttää ja pelata. Ei pitäis mitään. Ai heti! Just, sehän meni ihan nätistä. Onkohan mun sit Way of the Exploding Fistiin tossa? Ainakin Fist 2 mulla on tässä näin. Tossa. Et se voi ladata, et vois kattoo, et onnis, jos sitä pelaisi tänään tai The Way of the Exploding Fistii pelaisi. Internet on karte ykkös, mulla ei valitettavasti oo nyt tässä. No tulkaa tänne nyt! Ei mä haluu tippua, mä tipuin joo, ai. Ei ku, en tippunutkaan, huhhuh. Se olikin tasapeli.
Just! Sehän tykitti mut. Aika tiukasti. Deflect pass from 100 points. Saakeli, kuka noita palloja oikein heittelee? Miksi ei osu? No niin. Ai. Reppi saa varten 1500 pointtia. Outs. Se kaatus. Saakeli. No mitä? Tää on kivaa. Blue wins, white stays in. Kai nyt tuli keltainen vyö mulle. Kyllä musta vielä, että karate-tyyppi tulee. Ai nyt tulee, että miten sattuu pomppii palloja. Oi. Outs. Toi sattuu. Nilkoille vaan. Au, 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 au. Vielä voi voittaa. Ja mä voitin. Ai, ai, ai. Taka, taka, dun, dun. Aka, aka, ai, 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 ai. Tuli myös mieleen, että vois vaihtaa tän. Voisi vaihtaa avatarin jo tuolla R-Etku-foorumille. Mulla on nyt toi Kefka vissiin siinä avatarin, että sen voisi vaihtaa. Voisi vaihtaa täks oota. Täks IK plussa ukoksi. Voisi vielä tämän perän vetää, kun tulee. Jos tulee match over, niin sit mä ehkä lopettelen. Jatka jossain vaiheessa jollain muulla pelillä, kun katsojikin on niin perkeleesti, ei ketään muuta kuin minä vaan. No ei se voi mitään, porukka koulussa tai mitä nyt onkaan. Kattoo sitä YouTubesta jälkeenpäin. Mä pelaan IK plussaa ja selitän kakkia. Ai, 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 ai. White wins, blue and red could do better. Deflect balls for 100 points and ai. Ai uts. Pallo osu muhun. Turpii vaan. Nousi ylös. Ai saamäri. Nyt saakeli. Älä mene sen nurkkaan, no niin.
Vielä yksi kaato. No niin, päällä paukutettiin sitä päähän. Päällä paukutettiin päähän. White is a wanted 600. Saakeli. Nouse nyt ylös. No jes. Punainen voitti, mutta onneksi se vielä tippunut. Taas pitää väistää näitä palloja. Ai! Nyrkillä päähän. No niin, voitin ton. Jaa, mulla on vihreä vyö tällä hetkellä. Vihreä vyö. Taas tää pallo juttu. Aina näet ihmepallo, mitkä pomppii, miten sattuu noin vilkkuvat. Ai! Sehän meni nätisti. Ai saakeli! Älä hakkaa mua naamaa! Hei, sininen! Tule, haluat turpi? Noniin! Sen erä voitin aika hiisisti. Au! No mitä helvetti? En on. Ei hitto, tipuin. Match over ja sanon, että tää streamik on overi. Se on siinä. Pisteet tuli noin paljon. IK Plussa oli tämmönen. Pelasi joku puoli tuntia tyyliin. Jatkan päivällä jossain muussa vaiheessa muuta peliä. Jos easycappi vaan tahtoo toimia. Nyt tää toimii ihme kumma. Sois morjentes.